Sailing, or in this case motor sailing, towards the next planned pit stop in Umeå continued in dead calm. But we knew it wasn't going to continue like that forever. We were keeping a close eye on the weather and wind forecasts, and saw that it was about to change to strong tailwinds and a rougher ride. Aurinko tuosta huomenna. Tämä on edelleen vähän samassa paikassa, mihin jätteen illalla. Sama pori on edelleen tuossa. Perkele. Reissussa rähjääntyy sanoma. Me ollaan noin 80 mailia Uumajasta. Ja spinaakkeriajoa oli eilinen päivä. Koska haluan 14 tuntia oikein makia spinaakkerikeliä ja yhden aikaa yöllä laskettiin spinaakkeri alas ja siitä eteenpäin ollut käytännössä tämmöstä keliä, niin tuolla takana näkyy. Täydellinen rasvakeli. Koneajolla ollaan tultu, me laskettiin polttoaine sillä tavalla, että meillä olisi ollut 40 tunnin koneajoon polttoaineet ja ollaan nyt siitä käytetty 27 tuntia. Ja meillä on vielä 13 tuntia tässä eessä, että nahkolle menee polttoaineiden osalta, jos ei pääse tuulemaan. Ihot on palannut. Sauna tekis mieli. Väsyttää. Keskimääräinen yömäärä, tuntimäärä mitä on nukkunut, niin päivässä 3 tuntia. Viime yönä meni ehkä 2,5 tuntia. Sitä edellisenä yönä vettiin yhdellä veolla suoraan, eli ei nukuttu 2 päivää ollenkaan. Ja huomiselle on luvannut kohtuuna vaikka tuulta tuohon Uumajan ja Oulun välille. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin saattaa olla niin sanotusti rymmytystä tiedossa. Mutta siitäpä lisää. Rankka reissulla, kun pottovarmastakin mennyt sukka rikki. Niin sanotusti täysiä menty. Tää sopii mun. Mä laitan tän päähän seuraavan kerran kun lähden töihin. Vaihtuva kipparin lakki. Niin sanottua vene-elämä. Aika tyveä. Oo. Jos se tällaista keliä pitää, niin kyllä me silloin ainakin aikataulussa pysytään, kun meillä kone on käynnissä. Niin koko kone toimii, niin okei. Niin. Mutta sillehän löytyy syypää, jos se ei toimi. Se on perämiehet ajanut päin sitä koneen. The calm winds persisted for quite long on the longest leg of our trip, from Åland to Umeå. Our original plan was to do a longer pit stop at Umeå to rest and get more fuel.
But as the forecast showed stronger winds for our last leg from Umeå to Oulu, we decided to be quick. We stopped only for 15 minutes, which included a bathroom break and refilling our water supplies. Valmistaudutaan mahdolliseen tuuleen sateeseen, jota on kyllä odotettu jo useampia päiviä, mutta tästä nyt! Valmistaudutaan myrskyyn. Tää on myrsky, mutta kovaa tuulee. Katsotaan mihin tää menee. Tässä on se 90 metriä. Mikä fiiliksi? Ihan hyvä. Väsy alkaa olemaan. Finally, the winds started picking up and we were ready to test our boat in rougher seas throughout the last night and day of the trip. Sinai decided to stay on the deck for the last leg, scared of getting seasickness. That meant getting to learn some of the basics of sailing, finally. During the evening and night, we had strong tailwinds and we progressed well on our last leg. Unfortunately, no footage available, but we even got to experience a meteor shower during the night. Pyörällä ajaa. In the morning, we passed the island called Hailuoto, and we're now close to home. Ei oikein kulje tämä teidän vene, mutta muuten on ihan ok. Hyvin menee. Mahtako toi? Seli, miten menee? Väsyttää! After Hailuoto, it was only a few hours to Homeport, but tired and hungry, it felt like forever. Kerro nyt oikeesti millä tuntuu. Just nyt tuntuu ihan Miksi ne tuntuu niin no kun on valvonut 30 tuntia putkeen ja on
kylmä ja paskanen olo ja nälkä ja haluaa nukkua ja Yes, hyvä. Viime hetken fiilikset. No ei mitään. Nälkä on vähän ja ei vituta. Pikkutakkia päälle ja seelari. Fiilikset? Ei mitään. Nälkä. Ei väsytä. Janottaa. Ihan hyvät fiilikset. Eikä tässä. Joo, siellä We were finally arriving at our home port. We had a welcoming committee waiting for us, and everyone was happy that the trip had went so well. It truly was a great trip, and we were lucky to have experienced it together. Portofino now has a new home port and owners. Portofino has arrived at its new home port. Our intention was to give Portofino a fresh start and, at the same time, enable our family to have new experiences. We began by refurbishing the boat, making the most of the opportunities available while it was in the water. The summer of 2023 was spent getting acquainted with the boat and taking short trips. We visited some wonderful places, which we will tell you more about. Videos have been compiled during 2023 and 2024, but we'll try to keep them organized so that everyone can follow along on the timeline. Here are a few memories from last summer and what lies ahead. Someone once asked me, what is a true friend? And I said, a true friend is the person that can see the pain in your eyes, while the rest of the world believes the smile on your face.